Joo, hei vaan kaikille. Tosiaan mä oon Sari Miettinen ja itse asiassa täällä Kelassa sijaitsen tuolla tutkimusryhmässä. Eli sieltä käsin sitten tätä projektia vien eteenpäin. Ja tässä on oikeastaan tämmöinen katsaus nyt siitä, että mitä tässä projektissa nyt sitten tapahtuu. Tuossa on jonkun verran ehkä näissä mun dioissa samoja asioita osittain, mitä Tuomas esitti. Tuomas toi hienosti esiin niitä semmoisia haasteita, mitä tässä nykyisessä mallin toiminnassa on. Mallissa sinänsä ei ole vikaa, vaan siinä, että vastaako se siihen tämän päivän haasteisiin ja sitten tulevaisuuden haasteisiin. Mutta tässä on nyt sitä kokonaisuutta, että mitä tämä projekti nyt sitten itse asiassa pitää sisällään. Eli täällä niin kuin tämä, jos katsoo, että mitä ja milloin, niin se, että tehokkuus viittaa tässä nimenomaan siihen akvaprosessin tehokkuuteen, että miten me saadaan tehokkaasti sen prosessin myötä tämmöistä merkityksellistä ja luotettavaa tietoa. Eli tässä nyt sitten nousee myös tämä tiedon käsite todella keskiöön myös. Ja tämä on tosiaan viime syksynä alkanut tämä projekti ja tuonne kevääseen 20 asti kestää. No sitten toi, että miksi, niin monella tavalla on siis tahtotila, niin kuin mun mielestä nyt on tullut aamun aikana esiin tässä monelta taholta, että miksi tätä tämän tyyppistä kehittämistä tarvitaan. Eli toki täältä niin kuin Kelan sisältä se tahtotila lähtee ja se, että me saadaan sitä tietoa luotettavasti tehokkaan prosessin kautta sinne kuntoutuksen kehittämiseen ja kokonaisuuteen, mutta myös sitten kansallinen tahtotila. Eli se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että vuosi sitten kuntoutuksen uudistamiskomitea raportissaan yksi ehdotus oli nimenomaan koski tätä AKVA-raportointia ja sen kehittämistä. Eli juuri tämä, että saadaan sitä prosessia sujuvaksi, tehokkaaksi ja sitten, että tämä tietomäärä ja tieto olisi luotettavaa ja kattavaa. No se, miten tätä toteutetaan, tätä projektia, niin on tietysti teidän kanssa yhteistyössä ja täällä Kelan sisällä sidosryhmien välillä. Tämä ulottuu aika monelle eri saralle. Ja miten, niin sitten juuri tämä, että me ei olla tästä nyt luomassa mitään uutta, täysin uutta, vaan me kehitetään tätä olemassa olevaa akvaa. Ja sillä tavalla, että se vastaa siihen tulevaisuuden haasteisiin ja se, mitä nyt tässä on. Erilaisten keskustelujen kautta. Mä pidän tosi tärkeänä sitä, että tämä tapahtuu nimenomaan yhteistyössä, että se ei tule sillä tavalla, että me täällä mietitään, että mikä on parasta tämän kehittämiseen ja näin poispäin, vaan se, että me kuullaan teitä, keskustellaan teidän kanssa ja valtakunnallisesti eri toimijoiden kanssa. Ja että me saadaan sitä tietoa niin tänne Kelaan kuin sitten valtiohallintoon, että sitten kuntoutuksen järjestäjille, palveluntuottajille, mutta erityisesti myös sitten tutkimukseen. Että se on semmoinen iso sara toi tutkimus, mihin tarvitaan niin kuin täältä tässä kokonaisuudessa panostusta ja pohtimista. No tässä mä aika nopeasti tässä vaan kertauksenomaisesti, eli juuri tosiaan tämä, että AKVA nyt on tässä ihan nyt ovinaikaa ollut ja monelta eri puolelta tulee sitä tietoa ja se vuosiraportti, kirjallinen vuosiraportti on ollut tähän asti se malli, millä tavalla sitä tietoa on raportoitu. Se kattaa monia palveluja ja siellä on nämä mittarit ja rekisteritiedot. Ja tämä on itse asiassa nyt tuo, mitä Tuomas esitti tuossa oman puheenvuoronsa ihan aluksi, tämä se ympyrä ja se, että mitä vaiheita siihen kuuluu, niin tämä on vähän eri tavalla esitetty tässä. Eli tässä on tietyllä tavalla ne samat vaiheet, mutta tämä on nyt tämän niin kuin kuntoutuksen hyödyn arvioinnin ja raportoinnin prosessin näkökulmasta esitetty. Eli siellä näkyy, että kuntoutuja tuossa vasemmalla on tietysti se keskeinen taho, kun tästä asiasta puhutaan. Ja sitten siellä on teidän kautta tulee tietoja sitten Kelaan, tulee rekistereistä Kelassa. Ensin ICT-puolella se semmoinen tietynlainen raakakäsittelyaineistosta ja sitten on oma raportointiryhmä, jossa itse asiassa keskeinen on tämä juuri tämä, mitä Tuomas edustaa, eli kuntoutuspalvelujen ryhmä ja sitten tutkimusryhmä on siinä sitten vähän niin kuin kumppanina.
Ja sieltä syntyy tämä kirjallinen vuosiraportti, ja Kelasto on ollut niin kuin työn alla kyllä ja näin, ja sitä on tarkoitus viedä eteenpäin. Tämä tarkoittaa nimenomaan sitä tietokantaa ja sen semmoista niin kuin itsenäistä tietojen käyttöä, että se mahdollistettaisiin. Ja sitten siihen tulee tämä tiedon hyödyntäminen täällä viimeisenä. Ja myös nämä ulkopuoliset sidosryhmät, eli THL:n toimijaverkoston kanssa on silloin aikanaan nämä mittarit tänne määritelty, ja ETK sitten tietysti rekisterien kautta yhteistyökumppanina. Mutta se, minkä takia mä itse asiassa niin kun haluan tämän kuvan esittää ja mihin mä haluan kiinnitätte huomioon, niin on, että tämä menee tosi monen vaiheen kautta. Ja se, että se menee tosi monen vaiheen kautta, tämä tieto siitä kuntoutuksen hyödyn arvioinnista, että se muodostuu tämmöiseksi lopulliseksi käytettäväksi, hyödynnettäväksi tiedoksi, niin siinä on erilaisia prosessin vaiheita. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä on myös näitä tämmöisiä niin kuin tiedon rajapintoja, eli siellä tieto siirtyy toimijalta toiselle. Siinä on mahdollisuus, että se muuttuu siellä matkalla, muuttuuko. Se on sitä tiedon luotettavuutta, ja sitten se vaatii yhteistyötä. Ja tähän liittyen sitten, niin tässä on itse asiassa tässä projektissa kolme tämmöistä isompaa kokonaisuutta, mihin me halutaan kiinnittää huomioon. Eli tämä on tämä tiedon määrän kasvu, joka mun mielestä konkreettisesti tuli hyvin Tuomaksen esityksessä, kun hän esitti sitä, että paljonko oli 2016 vuoden aineisto ja paljonko 2017 vuoden aineisto. Eli se aineiston määrä oli sinänsä kasvanut jo sinä aikana paljon. Ja sitten vielä tämä, että koska tämä Aqua-raportointi on vuosittain, tai siihen on tullut mukaan aina uusia palveluja, niin sieltä tulee lisää tietoa. Eli se tiedon määrä kasvaa vuosittain, niin se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy kiinnittää huomioon, että miten sitä tietoa päästään hyödyntämään sillä tavalla, että se ei ole turhaa, se kerätty tieto. Ja sitten se, että mitä ne on ne tietotarpeet, mihin sitä tietoa tarvitaan, ja sitten tämä, niin kuin mä sanoin, tämä tutkimuskäytön mahdollisuudet sen laajan tiedon kanssa. Ja sitten juurikin nämä omatoimiset tarkastelut, että se mahdollistuisi. Eli tämä tiedon määrän kasvu ja tiedon hyödynnettävyys on hirveän iso kokonaisuus tätä projektia. Sitten on oma kokonaisuutensa ihan tämä, minkä mä äsken esitin tuon kuvion, niin tämä prosessi, sen sujuvuus ja sen vakiintuminen. Ja siihen liittyy nimenomaan se, että ne tiedon rajapinnat, ne eri toimijoiden, niin teidän kanssa yhteistyö, että se toimii hyvin, että se tieto siirtyy palveluntuottajalta Kelaan sillä tavalla, niin kuin sen kuuluu mennä. Ja sitten, että me saadaan sieltä riittävästi sieltä asiakastasolta sitä tietoa. Tämä kaikki on sitä prosessin sujuvuutta ja se, että me saadaan se sujuvaksi ja ne rakenteet semmoisiksi, että se on mahdollisuus vakiintua, niin se on yksi meidän tärkeä tavoite. Ja sitten tämä valtakunnallinen kuvio on kolmantena isona kokonaisuutena. Eli niin kuin mä äsken viittasinkin tuohon kuntoutuksen uudistamiskomitean ehdotuksiin, niin myös sitten tämä, että koska meillä Suomessa rakennetaan sote-tietopohjaa tällä hetkellä kovaa vauhtia THL:n toimesta, niin me osallistutaan siihen keskusteluun, me osallistutaan siihen sillä tavalla, että esimerkiksi toimintakyky, tieto, toimintakykymittarit valtakunnallisesti olisi jollain tavalla yhteneväiset, ettei se tieto hajaannu, ihan niin kuin avauspuheenvuorossa tuotiin esiin, että tavallaan se riski sille, että se tieto on hajaantunutta, hajanaista, niin se ei ole varmasti kenenkään etu. Eli siis se, että me saadaan tätä merkityksellistä ja luotettavaa tietoa tehokkaalla prosessilla, niin me pureudutaan näihin raportoinnin prosessin eri osiin, tiedonkeruu, mittarit, mitkä liittyy erityisesti palveluntuottajiin, ja sitten nämä muut eri osat. Ja sitten tämä prosessin sujuvuus ja kansallinen kokonaiskuva, jossa keskiössä on juuri tämä tieto, tiedon rajapinnat, sen tiedon liikkuminen, että kaikki on sujuvaa, ja että se tieto on luotettavaa, mikä siellä tulee sitten niin kuin käyttöön siellä prosessin loppupäässä.
Ja yhteistyötahot on nämä itse asiassa, ketä siinä prosessikuviossakin äsken oli, että tämä tapahtuu monen toimien ja tekijän välillä. Ja se, että nyt niin kuin näin raportoinnin piiriin kuuluvien palveluntuottajien kanssa tullaan käymään keskusteluja myös tässä kevään kuluessa, että mä itse esimerkiksi tuun olemaan yhteydessä sitten ja kuullaan ja keskustellaan sitä, että mitä ajatuksia tämän kehittämisen suhteen nyt sitten on ja että me saadaan näitä asioita eteenpäin. Mutta tässä nyt vähän näkyy sitten sitä aikataulua, eli kun se viime syksynä alkoi, niin nyt ollaan aika aktiivivaiheessa tässä menossa ja keskustelut käynnistynyt ja näin poispäin. Ja 20 keväällä sitten on valmista ja näin. Mutta se siitä projektista. Kiitoksia.